Kukkiva petopenkka on luontaisten petohyönteisten ja pölyttäjien koti. Tällä videolla opit, miten kukkiva petopenkka perustetaan. Maailmalla penkat tunnetaan nimellä Beetle Bank. Se tarkoittaa monimuotoisuuspenkkaa, petopenkkaa, hyötyhyönteisharjua, kuoriaiskäytävää tai petopankkia. Vakiintunutta suomenkielistä termiä ei vielä ole. Tällä videolla esiteltävä kukkiva petopenkka on avoimen pellon keskelle perustettu heinä- ja niittykasvien muodostama harjanne, joka mahdollistaa useiden eliöryhmien liikkumisen ja leviämisen suurilla peltoalueilla. Kukkiva petopenkka tarjoaa mesikasveja, kuten kylvettyjä kukkia ja luonnonkasveja, pölyttäjien ravinnoksi. Se toimii tuhohyönteisten luontaisten vihollisten kulkureittinä ja pesä- sekä talvehtimispaikkana. Kukkiva petopenkka toimii suojana ja ravinnonlähteenä myös linnuille, kuten harvinaistuneille peltopyille. Monimuotoisuuspenkat ovat edullisia ja helppoja perustaa ja vaativat vain vähän hoitoa. Niissä ei ole pysyvää puuvartista kasvustoa, vaan ne muodostavat nurmipeitteisen suojapaikan hyönteisille ilman, että siitä on merkittävää haittaa viljelylle. Mieti ensin, mihin monimuotoisuuspenkka tarvitaan. Tarve riippuu peltolohkon koosta ja sen pientareista. Pienemmille lohkoille riittää yksikin penkka, kun taas 10 hehtaarien lohkoille voi sopia useampikin penkka. Suunnittele penkan sijainti lohkolla siten, että pellon muut hoitotoimenpiteet eivät häiriinny. Penkka pitää voida kiertää päätyjen kautta tilan leveimmillä työkoneilla ilman hankaluuksia. Jos käytät kasvinsuojeluaineita, muista jättää muutaman metrin suoja-alue penkan ympärille. Penkkaa perustettaessa kynnetään kyntöviilut vastakkaisiin suuntiin, jolloin saadaan muodostettua noin 3-4 metrin levyinen aavistuksen kohollaan oleva kaistale pellon keskelle. Mitat voivat vaihdella tilalla käytettävien työkoneiden ja maatilan muiden tarpeiden mukaan. Kyntämällä luotu harju voidaan äestää tai vaikka jyrsiä kylvökuntoon. Työkoneen voi valita tilan kalustosta vapaasti. Tärkeintä on, että kylvettäville piensiemenille saadaan luotua hyvä kylvöalusta. Muokkaa matalaan ja mahdollisimman keveillä koneilla, jotta penkka pysyisi hiukan koholla. Piensiemenet itävät eri tahtiin ja usein hyvin hitaasti. Huolellisesti perustettu kylvöpohja varmistaa tasaisen itämisen. Meille petopenkan perustamisessa on kyse siitä, että halutaan ylläpitää luonnon monimuotoisuutta. Meidän maatila voi olla pölyttäjäystävällinen aika pienellä vaivalla. Jos ei halua perustaa petopenkkaa keskelle peltoa, sen voi perustaa myös pellon laidalle tai sellaiselle alueelle, joka ei ole tuotannon kannalta muuten merkitsevä. Tänään me kylvetään seosta, jossa on kaiken näköisiä kotimaisia niittylajeja, heiniä ja kukkasia. Mulle ehkä täältä rakkaimpina löytyy siankärsämöä ja ahdekaunokkia ja ruiskaunokkia, vähän apiloita, jäykkänataa ja vaikka mitä. Monipuolinen siemenseos takaa sen, että siellä on mahdollisimman hyvät elinolot erilaisille pölyttäjille, mutta myös muille peltoluonnon hyönteisille. Ja näiden hyönteisten avulla me voidaan sitten päästä parempaan tilanteeseen myös sen pellon satokasvien pölytyksen osalta. Kukkiva petopenkka voidaan kylvää tavallisilla luonnonhoitopeltojen ja niittyjen kylvöön käytettävillä siemenseoksilla. Monimuotoisuuden maksimoimiseksi seokseen kannattaa lisätä pölyttäjiä suosivia kukkivia niittykasveja. Hyviä kasveja seokseen ovat muun muassa kotimaiset heinät ja kukkivat niittykukat. Videolla esiteltävään kukkivaan petopenkkaan kylvettiin jäykkänataa, hunajakukkaa, päivänkakkaraa, kuminaa, sikuria, ruiskaunokkia, ahdekaunokkia, niittynurmikkaa, keltamaitetta, Westerwoldin raiheinää, unikkoa, siankärsämöä, keltasauramoa, rehumailasta ja kehäkukkaa. Monivuotisten kasvien siemenet itävät eriaikaisesti ja usein ensimmäisenä vuonna taimettuu vain osa kasveista.
Ensimmäisenä kesänä kasvuston valtaavat seoksen yksivuotiset kasvit. Kukkiva petopenkka on parhaimmillaan 2-3 vuoden kuluttua kylvöstä. Kukkivien petopenkkojen tuottama hyöty näkyy hyönteispölytteisten viljelykasvien pölytyksen tehostumisena, peltolintujen lisääntymisenä ja todennäköisesti myös viljelykasvien tuhohyönteisten vähentymisenä. Penkan ansiosta hyöntyhyönteisten populaatiot peltoekosysteemissä kasvavat vähitellen. Perustamisvuonna petopenkka voidaan puhdistusniittää 2 kertaa kylvettyjen siementen taimettumisen parantamiseksi. Jos halutaan suosia kukkivia kasveja, kannattaa penkka niittää vuosittain kukinnan jälkeen. Tupastavia heiniä ja petohyönteisten pesäpaikkoja voi suosia jättämällä penkan niittämättä. Me olemme Iitissä Auvilan tilalla. Olemme pitäneet tätä tilaa vuodesta 1986 alkaen. Perustettiin petopenkkoja sen takia, että saadaan kukkivien viljelykasvien pölytys toimimaan paremmin. Petopenkoissa on kaikkein mukavinta tietysti se kaunis kukinto ja tietysti hyötysuhteena sitten on nämä pölyttäjät. No, petopenkat perustettiin sillä periaatteella, että saadaan niin kuin suoraviivaiset kuviot, vähän niin kuin sarkapellot, ja etäisyys kunkin petopenkan välillä pellon reunasta on 100 metriä. Ja sen lisäksi yksi petopenkka on rakennettu sille, että kun siinä kulkee sähkölinja, niin sähkölinjan alle tehtiin, niin ei tarvitse kierrellä niin paljon niitä tolppia. Vierellä monimuotoisuuspenkkoja tutkittiin elokuussa kameroiden ja asiantuntijoiden voimin. Penkan lajistoa tarkkailemassa oli Luonnontieteellisen museon museomestari, pistiäisasiantuntija Juho Paukkunen. Kimalaiset on tietysti tärkeitä pölyttäjiä, että ne sitten pölyttää niitä kukkia, mitä siihen on kylvetty, ja ne tuottaa sitten paremmin siementä. Ja sitten seuraavana vuonna tulee runsaasti lisää kukkia, kun ne siemenet itää siellä. Täältä löytyy yhteensä 6 kimalaislajia ja sitten lisäksi noita tarhamehiläisiä, joiden pesäpönttöjä on tuossa lähellä. Kirjokimalainen on selkeästi harvinaisin näistä, että tämä on semmoinen niittylaji, joka on taantunut voimakkaasti Suomessa, ja sen sanotaan suosivan apilan kukkia, että se on ilmeisesti kärsinyt siitä, kun apilan viljely on vähentynyt Suomessa. No, tässä on esimerkiksi mantukimalainen ja kontukimalainen on semmoisia Etelä-Suomessa hyvin yleisiä lajeja. Ja sitten on peltokimalainen ja kivikkokimalainen kanssa yleisiä lajeja. Se mikä näissä, miten nämä yhdellä tapaa eroaa toisistaan nämä eri lajit on se, että niillä on vähän eripituiset kielet ja sitten ne käy erilaisilla kukilla sen takia. Suurin osa näistä on lyhytkielisiä lajeja, ne suosii tommosia vaikkapa ruiskaunokkia, jossa ei ole kovin syvä se kukka. Mutta sitten täällä on myöskin kirjokimalainen ja hevoskimalainen ja peltokimalainen, joilla on aika pitkä se kieli tai imukärsä. Ja ne sitten puolestaan suosii semmoisia niin kuin apiloita esimerkiksi, jossa on pitkä se kukkatorvi. Ja nyt kun näitä on eri kimalaislajeja täällä petopenkassa, niin ne takaa sen, että siellä eri kasvit pölyttyy hyvin. Ja sitten ne saattaa myöskin sieltä sitten
levitä ympäristöön ja pölyttää niitä viljelykasveja. No miten sitten, jos haluaa perustaa tuollaisen petopenkan nimenomaan auttaakseen pölyttäjiä, niin minkälaisia asioita tulisi ottaa huomioon sitä suunnitellessa? Siinä on esimerkiksi se siemenseos, mitä siihen kylvetään, niin se on tärkeä. Sen pitäisi olla monipuolinen, että siihen kuuluu myös erityyppisiä kukkia, rakenteellisesti erilaisia, että on, jotka soveltuu erilaisille pölyttäjille. Eli niin kuin avoimempia ja sitten suljetumpia, syvempiä kukkia? Nimenomaan. Okei, joo. Ja sitten sen pölyttäjäkaistan tai petopenkan sijainti on myös semmoinen yksi asia, että pitäisi olla aurinkoinen paikka mielellään ja tuulen suojakin on hyödyksi, jos se on mahdollista saada. Ja sitten usein se maaperäkin vaikuttaa, että jos on liian rehevä maaperä, niin sitten se usein tämmöiset nokkoset ja muut vahvat kilpailijat sitten valtaa sen nopeammin. Eli ei-toivotut kasvit sitten ikään kuin tulee sinne niiden pölyttäjäkasvien tilalle siihen Nimenomaan. penkkaan. Joo. Me ollaan nytkin tällaisen hienon riihen edessä. Tämähän on varmaan ihan täydellinen hyönteishotelli. Niin minkälaisia vinkkejä sä antaisit viljelijälle siitä, että minkälaisia monumentteja kannattaa peltoluonnon ympäristössä säilyttää, jotta hyönteismonimuotoisuus voi hyvin? Joo, kyllä tämmöiset hirsirakennukset on tosi hyviä pesäpaikkoja monille erakkomehiläisille ja muille pistiäisille. Ja ne kannattaa aina säästää kyllä, jos vaan on mahdollista. Ja vaikka ne olisi ihan huonossa kunnossakin, niin silti ne on hyönteisille tärkeitä. Toimiiko yksittäiset niin kuin tuommoiset pystyyn kuolleet puut vastaavasti? Joo, se on toinen hyvä keino lisätä näitä pesäpaikkoja. Että näistä Suomen vesipisteäislajeista ehkä noin 1/3 on tämmöisiä kolopesijöitä, jotka vaatii sitä lahopuuta. Ja silloin ne lisää niitä pesäpaikkoja, kun jättää näitä kuolleita puita pellon reunoille. Ja siinä kannattaa muistaa, että ne tarvitsee myös sitä auringonpaistetta, eli ne puut kannattaa jättää semmoisiin aurinkoisiin paikkoihin. Suunnitelmallista hoitamattomuutta. Kyllä. Harvemmin löytyy kuuskimaalaislajia noin lyhyessä ajassa. Täältä on muut kukat jo enimmäkseen kukkinut ympäristöstä ja silloin ne kerääntyy tämmöisille paikoille, missä niitä vielä on. Ja silloin saattaa pieneltä alueelta löytää helposti kuuskimaalaislajiakin. Mutta jos tätä petopenkkaa täällä ei olisi, niin sitten olisi kyllä työn takana löytää ne 6 lajia. Ensimmäisenä vuonna kukkivan petopenkan valtasivat siniset yksivuotiset kukat, hunajakukka ja ruiskaunokki. Asiantuntijan käynnillä selvisi, että yksivuotisten kasvien ansiosta kukkiva petopenkka toimitti sille asetettua tehtävää jo ensimmäisenä kesänä. Monimuotoinen kukkiva petopenkka on tehokas ja helppo tapa parantaa maatilan pölyttäjäystävällisyyttä ja lisätä peltoluonnon monimuotoisuutta.